Ja niin ollaan saatu tänne studioon tuore EM-pronssimitalisti Petra Olli. Täällä on studio aivan hämmingissä ja onnessa. Lämpimät onnittelut. Nyt saatiin ihan suoraan sut tuolta mitalien jaosta. Otetaan ihan ensimmäinen kysymys. Miltä tällä hetkellä tuntuu? No, perusvastaus ihan mahtavalta, että pitkä päivä takana ja onneksi nyt on ohi ja mitalikaulussa. Jännittävä oli tää sun pronssiottelu myöskin. Jäikö mitään ensimmäisenä päällimmäisenä mieleen tästä viimeisestä ottelusta? No kyllä meinas mennä aika tiukille, että eka jakso oli ainakin omasta mielestä aika huonoa painia ja meinas tulla siinä tokalla jaksolla hätäkin, että tuleeko tässä nyt sitten saksalaiselta turpaa vielä, mutta onneksi sain sen käännettyä sitten itselle kuitenkin. Ensimmäinen aikuisten arvokisan mitali kuitenkin sulle. Palkintokaapista löytyy pitkä liuta näitä juniorien arvokisan mitaleita. Onko nyt fiilis jotenkin erilainen vai onko tämä vain yksi uusi etappi? Kyllä mä ainakin tämän pronssin arvostan kaikkein korkeimmalle, että mulla on sieltä junnuista aika paljon niitä mitaleita, että tätä on haettu tätä jonkinlaista läpimurtoa aikuisessakin ja nyt se tuli, että tästä on hyvä jatkaa. Sulle lyötiin kuitenkin jo ennen näitä kisoja mitalitoiveita. Toiko se lisää paineita sulle näihin tämän päivän otteluihin? No ei se nyt sillä lailla lisää paineita, mutta mäkin olin vähän hämilläni, että tuollaiset välillä luin lehdestä. No ihan tykkää itse lukea lehdestä, että ei siinä mitään. Mutta että ihmisillä oli aika kovat odotukset ja onneksi se mitali nyt sitten tuli. Käydään läpi vähän näitä sun päivän otteluita. Eli ensimmäinen ottelu oli Puolan Katarzyna Michalakija vastaan ja sieltä tuli voitto. Joo, se oli tuttu tyttö ja painoin justiin kuukausi sitten Klippanilla Ruotsissa häntä vastaan. Että ihan hyvä avausvastustaja, että ei ollut tullut heti maailmanmestaria vastaan, mutta siitä lähti päivä hyvin käyntiin. Niin, toisessa ottelussasi voitit sitten hallitsevan maailmanmestarin Unkarin Marianna Sastinin. Minkälainen matsi se oli? No se oli sellainen, että ennakkoasetelmat oli vähän, että lähdin siihen haastajana ja tosi tarkkaa painia ja taktiikka luotiin niin, että ei mennä mitään tyhmiä sinne tekemään. Että tiedettiin, että unkarilainen ei muuta kuin passailija käsistä tuu kovaa ja taktiikka piti ja se sitten tiukan väännön jälkeen hoitui se ottelu. Petteri, kuinka tiukkaan sä seurasit sitten tätä viimeistä ottelua, eli Venäjän Valeria Koplovaa kohtaan. Siinä tuli päivän otteluista viimeisin, eli tämä ainoa tappio, mutta ei huono tappio, nimittäin hän sitten otti oman sarjansa tai teidän sarjan kultaa. Seurasit sä, Petteri, tätä? Seurasin. Olihan se tiukka ottelu. Kuuluuko? Joo, oli tiukka ottelu. Yllättävän selvät pisteet, jos mä oikein muistan, että se ei kertonut se pistetilanne todellakaan siitä tasoerosta, mutta millainen fiilis sulla jää siitä? No kyllä se pisteero kasvoi siinä aika suureksi justiin, mutta eniten harmittaa, että omista virheistä ne kaveri kuittasi pisteitä, että ei hän niinku yrittänyt paljon. Mä tein huonoja yrityksiä, mulla oli paikkoja tehdä niitä pisteitä, mutta en sitten tehnyt niitä pisteitä, että se jäi harmittamaan, että omat huonot yritykset kostautuu ja varsinkin tällä aikuisten tasolla, niin niistä rokotetaan aika rajusti. Miten sä sait sitten kerättyä itsesi tuohon pronssiotteluun, kun lähdettiin tappion kautta? No kyllähän se otti siinä päivällä päästä ja lähdin syömään ja sitten valmentaja sanoi, että koitan nyt nollaa tämä ottelu, että siellä on vielä pronssi otettavana ja keskitys siihen. Että miten tuommoinen tilanne nollataan noin lyhyessä ajassa? No en mä tiedä, menin tuonne kämpille ja kavereitten kanssa siinä juteltiin ja kuunneltiin vähän suomalaista iskelmämusiikkia. Niin kuka siellä soi teillä huoneessa? Taikakuu ja Janne Raappan, kyllä, se on aina ykkönen. Loistavaa. Ja sitten mitkä oli fiilikset ennen tätä pronssiottelua? Ihan hyvältä tuntui tuossa matolla, kun lämmiteltiin valmentaja Ahto Raskan kanssa. Että sanotaanko näin, että tunsi, että tästä ottelusta voisi tulla vähän helpompikin, mutta ei sitä todellakaan mikään helppo tullut sitten. Ei tosissaan ollut helppo ottelu. Manulla lukee siellä nämä ottelutilanteet. Niin, tosiaan siis sait siinä yhden pinnan matsin alkuun ja sitten vastustaja meni 2-1 johtoon, mutta 2 viimeistä niin tuplapisteet meni sitten sulle. Että, joo. Siinä tosiaan sanoit jo alussa, että vähän siinä olit epätoivoisena, että tuleeko tälle saksalaisellekin nyt hävittyä. Eli niin. Menetitkö toivon jossain vaiheessa? En mä toivoa menettänyt, mutta justiin se, että kuitenkin se saksalainen johti aika
pitkään niitä tilanteita siinä ja mietin, että jos siinä toisella jaksolla varsinkin mietin, että jos en mä kohta tee pisteitä, niin tässä rupeaa tulemaan hätä. Ja sitten jos mulla on hätä, niin mä teen varsinkin jotain huonoja yrityksiä, mutta onneksi nyt kääntyi näin päin. Osaatko Petteri kommentoida tätä täältä studiosta käsin, kun katsottiin tuota Petra-ottelua? Vai? Millainen tilanne se on painijalle lähtee takaa jo matkalta? Niin Totta kai se on helpompi painia, jos on johdossa. Silloin ei voi keskittyä enemmän taktisesti siihen, että miten vastustaja painii ja sitten yrittää saada itse hoidettua omat tilanteet ja hyökkäykset tosi hyvin, jos tulee paikka. Ja jos on jos on sellaisessa tilanteessa, että on itse just tappiolla, niin silloin joutuu erittäin hyvin valmistella liikkeet ja saada todella hyvä hyökkäyksen, koska vastustaja osaa odottaa jo sitä hyökkäystä jollain tasolla kuitenkin enemmän kuin että olisi 0-0 tai olisi itse häviöllä. Ja silloin täytyy just todella hyvin valmistella liike ja osata hämmätä. Petra tekikin tosi hyvän, veti siitä vasemmasta kädestä ja meni sieltä sitten oikein jalan kautta puikkas taakse. Että oli hieno hyökkäys kyllä ja tasoitus ja matsin ratkaisu. Itellä missään kohtaa semmoinen tunne, että nyt se voitto lähtee kotiin? Vai menikö ihan loppuun asti? Kyllä se tuossa vasta sitten tuossa oikeastaan viimeisessä tilanteessa, kun se kaveri kääntyi siinä selän kautta vielä ja tuli ne pisteet. Ei 5 sekuntia ennen loppua tiesi, että kyllä se nyt on tässä. Mutta musta ainakin tuntuu välillä, että on vaikeakin painia johtoasemassa, kun tietää, että kaveri koko ajan tulee. Pitää olla niin hyvä, että osata pitää sen puolustuksen, mutta Sulla piti. No niin, tänään piti. Ainakin tässä ottelussa. Mites nyt juhlat jatkuu? Onko mitään suunnitelmia mitalijuhlille? Mitalikahvit varmaan, me ainakin juodaan täällä. Joo, mitalikahvit voisi juoda, mutta tuntuu, että on niin väsynyt, että jos jättäisi se vähän kovemman juhlinnan tuonne loppuviikolle. Sitten huilaa tässä nyt yhtään vai pitääkö sun huomenna taas mennä painisalille jo? Kyllä mä tässä vähän ei huilata, mutta kyllä mä luulen, että meillä on vielä 2 naista painimassa, että niitä pitää mennä vähän sparraamaan. Otetaan loppuun vielä vähän sun tulevaisuudesta. Niin kuin Petterilläkin on, niin kuin myös sulla on tavoitteita Rion olympialaisissa reilun 2 vuoden päästä. Minkälaisessa vauhdissa se tavoite tällä hetkellä etenee? No ihan hyvältä se nyt näyttää näiden kisojen perusteella, mutta tuonne maailman kärkeä on kuitenkin vielä pitkä matka, että sieltä tulee niitä japanilaisia ja amerikkalaisia. Että ei sinne helpolla pääse, ja varsinkin olympialaisia on painissa niin kovat karsinnat, että sinne vaan harvat pääsee, mutta ihan hyvällä mallilla on. Ja nyt kun sai tuon lukionkin tästä pois alta, että saa lakin päähän, niin saa keskittyä täysillä vaan painimiseen. Aivan. Eli tosissaan Rio otetaan sitten seuraavaksi isoksi tavoitteeksi. Se on siellä iso tavoite, mutta tässä on vielä paljon kisoja sitä ennen, että pitää mennä päivä kerrallaan. Päivä kerrallaan Petteri varmaan tämän allekirjoittaa myöskin. Joo, pitäähän sinne kilpailuihin ensiksi ansaita se paikka, ei sinne vaan suoraan saa mentyä. Ei riitä, että ostaa lentoliput. Täytyy karsintakisoista saada maapaikka ja nyt olla vielä oman maansa parhain, että pääsee edustamaan. Että sellainen. Kotikisojen avauspäivä ja ei olisi oikeastaan voinut paremmin suomalaisittain alkaa. Meillä on tosissaan täällä suorassa live-lähetyksessä täysin uunituore EM-pronssimitalisti Petra Olli. Vielä kerran miljoonasti onnitteluita. Esittele nyt vähän mitalia meillekin. Kiitos, tässä pientä tuuletusta. Näytä sinne kameralle vaan. Mahtavaa.